Silloin ainakin kun mä oon päässyt tämmöiseen bändituohun mukaan, niin mehän vietettiin kämpällä ihan sairaasti aikaa. Sille, että me ei treenattu vaan keikkoja varten, vaan me ylipäätänsä niin kuin tutustuttiin musaan ja sit miten me kommunikoidaan niin kuin soittajina. Se oli ihan siis päivittäistä jammailua ja biisiä opettelua. Ja shopping, then a manicure with May. When Mr. Right is very busy coming for our daily bread. This morning got no kissing. Kyllä, tietysti. Bändikämpi tuttu paikka. Joo, nuoruudessa varsinkin niin tuli Kotkan bändikämpi koluttua. Koluttua siellä nykyään sitten Vallilassa
tietysti rumpalina on ihan hyvä, että on joku tällainen bändikämpä, joka ei pysty paljon muualla treenaamaankaan. Mutta sellaista niin bänditoimintaa ei ole kyllä ollut moneen vuoteen. Sitten se on ollut enemmän noita erilaisia projekteja. Että olisi ollut sellainen oman musan bändi, niin siitä on ties kuinka paljon aikaa. Tosiaan meillä on kaapelitehtaalla Helsingissä aika pitkä suhde ollut tämän kaapelitehtaan kanssa. Ja ihan tuolta 90-luvulta lähtien. Mutta me jaetaan se aika monen bändin kanssa. Millainen kämppä teillä siellä on? Onko se joku yhteiskämppä? Se on ehkä joku yhteiskämppä. Se on tuon teidän kämppän kokona ja vuokraa ihan hirveä. Et siellä on tuommoisia jaettuja bändikämppiä todella runsaasti. Mutta sitten meitä on aika iso ryhmä soittajia ja me jaetaan se vuokrakustannus. Käyttöastehan on sitten aika kova, mutta toisaalta se on ihan hyvä. Että miten tuonne yhteiskämppä, niin pysyykö siellä niin kuin kamat sitten? Kaikki on tietysti aikuisia ja ammattilaisia, mutta joo, se vaatii kitara on siinä, mihin kitara jättää. Joo, se vaatii sillä luottamusta. Meillä on sillä, että meillä on vähän niin kuin omat hyllyt kaikilla. Että se on oikeastaan kolme seinää on ihan hyllyn peitossa ja siellä on vähän niin kuin jokaisella joku merkanokia, että on sen ja sen hylly. Ja siitä on yhteiskäytössä, niin kuin rumpusetti on kaikkien käytössä, samoin laulukamat ja bassokamat. Joo. Se on niin kuin sille, koska muuten se olisi aikamoista säätämistä aina pistää oma backline pystyyn. Mutta miten rumpalille? Sullahan täytyy olla oma kämppä tai joku, missä pääsee. Millainen kämppä sun on? No mä oon Vallilassa, siellä on JKB:n semmonen kompleksi, mihin kuuluu muutama työhuone, studio, sitten ihan niin kuin treenikämppä ja sitten varastotila erikseen, niin mä oon siinä niin kuin vuokralaisena mukana. Niin siellä on, kenen rummu nyt sattuu olemaan pystyssä, niin se on vähän sellaista, että niillä saa kyllä sit vetää. Et siellä on tosi rentoa porukkaa siinä mielessä. No, kun mä oon aloittanut treenikämpillä luudaamisen, niin se on tapahtunut 70-luvulla noin 70-luvun puolivälissä, ehkä vähän aikaisemmin, 74 me onnistuttiin saamaan semmoisesta silloisen meidän bändin puitteissa saatiin semmoinen pommisuoja ja se oli semmoinen 30 askelmaa niin kuin arjen alapuolella tyyppinen mesto, että se oli ihan klassinen bänditreenikämppä, että kyllä mä jossain vaiheessa käytännössä melkein asuin siellä. Siis ihan siellä niin kuin yövyttiinkin ja kaikkea sellaista, että vähän tällaista jonkinlaista aikuistumisprosessia vietettiin siellä. Ja se musiikki näytteli tosi korkeata osaa. Ensimmäinen treenikämppä on ollut mun vanhempien semmoinen piharakennus. Ja mäkinhän tulin silleen ihan vahingossa siihen mukaan, että Esa ja sitten mun veli soitti siihen aikaan samassa bändissä. Ja mä sitten muuten vaan niin kuin hengailin siellä. Ja se oli semmoinen kesäajan kämppä. Ja sitten siitä seuraava kesä, tämä oli Etelä-Savossa, seuraava kämppä oli sitten Helsingissä. Olisiko ollut jotakin privaattikämppi, jossakin Kapteeninkadulla joku tämmöinen kellaritila. Milloin kämpille mennään? Siis tänä päivänä, nyt jos mennään kämpille, miksi sinne mennään, milloin sinne mennään? Tuleeko mentyä enää bändikämpälle? Onko se niin kuin, ne kaikki keikkoja vai mikä meininkin suhde on tänä päivänä bändikämpään? Omaa harjoittelua ainakin varten, että tällä hetkellä niin oikeastaan paljon parempi harjoitella treenikämpällä kuin kotona. Sitten mä ainakin henkilökohtaisesti koen sen niin. Ja sitten myös, että kun pitää ottaa joku prokkis haltuun, niin sitten sinne mennään tietysti. Joo, aika paljon tulee treenattua silloin, kun tulee, jos on tehnyt uutta matskua, niin sitten niin kun jalkauttaa ja istuttaa se bändille, että tehdään niitä arreja, niin silloin treenataan niin kun kimpassa. Tai sitten jotakin kiertoita varten, että pitää miettiä, että on nyt konserttisalisetti tai onko sitten niin kun joku festari tai klubisetti, niin niitä vähän trimmaillaan siellä. En mä itsekseni kyllä hirveästi käy treenaamassa. Että jos mä treenaan bassoa, myöskin harjoittelen joskus, niin mä teen sitä kyllä niin kuin ihan akustisesti.
laulua mä treenaan sit muissa tiloissa kuin bändikämpällä. Mä haluan, että se on sille akustisesti se miellyttävä tila. Tässä kun... No, mulla menee yksinään treenaaminen vähän kausittain. Et joskus saattaa olla tosi tiiviitä jaksoja, että päivästä menee suurin osa siihen hommaan. Mut sitten voi olla pitkä aika, etten käy ollenkaan. Ja sitten jos muittenkaan menee, niin se on vähän projektikohtaista. Et niin kun, nyt on väärin sanottu, tarviiko treenaa, mut siis silleen, että kuinka paljon sitä efforttia kannattaa näkeä siihen. Ja tota, just toi, että jos on joku tosi spesiaali, joku muutamien keikkojen konserttisalirundi tai joku tämmöinen, niin totta kai sitten ehdottomasti mennään treenailemaan. I could feel my life is high.
yksi semmoinen asia nyt tämän korona lockdownin aikana on tavallaan vironnut, että jammailla. Mä en muista, että olisi niinku parinkymmenen vuoteen niinku ollut mitään siis varsinaista jammailua. Ehkä joskus on sellaista ollut, että jonkun kaverin luona on niinku treffattu ja vaihdeltu ajatuksia niinku kitarat sylissä. Mut nyt on ollut ihan sellaista, että on menty jollakin kokoonpanolla ihan vaan jammittelemaan sen takia, koska ei ole mitään tekemistä. Ja itse asiassa tämä on osoittautunut jossakin määrin jopa onnen kantamoiseksi, että on tutustunut muutamiin semmoisiin soittajiin, joiden kanssa on tehnyt mieli jotakin kommunikoida. Niin, on aikaa pikkasen enemmän. Niin, joo, että tämä on mahdollistanut nyt tämän. Ja mä uskon, että edelleenkin on sitä kulttuuria, niin kuin itsellä oli joskus silloin nuorena, että mentiin vaan soittamaan ihan sen soittamisen ilosta ja vietettiin se tuntikausia. Välillä käytiin ostaa kaupasta jotain syötävää. Ja sitähän se siihen aikaan oli, missä ravintoloissa käyty. Eikä silloin, sitten jatkettiin. Mutta sitä selkeästi kaipaa sitä, että se on tervetullut. Tavallaan, ei ehkä sellaisessa muodossa, mutta semmoista niin kuin ajatusten vaihtoa ja semmoista vapaata liitelyä. Tuleeko mentyä jammailemaan tai niin kuin kämpälle viettään aikaa ja avattuu kaljapulloja? Niin kuin ennen tehtiin kuitenkin. Niin, no, mä enkä ollenkaan jammailu. Ainoastaan silloin kun Honey Band & T-Bones perustettiin, niin silloinhan me jammailtiin paljon. Mutta siitä on niin. Siitä aikaa, että sitten mä käytän sen kaiken ylimääräisen ajan niin kuin sävyötämiseen ja siihen muuhun, niin kuin mitä on sitten tämän toiminnan ympärillä. Että vastaan sun puolesta siinä määrin, että sitten sä jammailet sit niinku jami-keikoilla. Jami-keikoilla, niin siis sit mua pyydetään keikoilla jammailemaan ja suoraan sinne. Se on suora esitys sitten. Kyllä, joo, että ei niinku tommoista. Mites? Ei kyllä tuu mentyä porukalla jammaile ja kaljapullo käteen. Voisi olla hauskaa, pitää aktivoitua. Toki tällaiset tyypit, jotka niinku opiskelee vaikka jossakin popjazz-konsolla tai jotakin muuten niin kuin musiikkialan oppilaitoksessa, niin kyllähän niillä on, niiden oppilaitosten sisällä on sitten semmoista vapaamuotoista toimintaa, että tietenkin se ohjattu toiminta, mutta sitten paljon niin kuin tällaista, että kyllä ne niin kuin keskenään tämä nuorempikin väki perustaa bändejä, mutta sitten toki ei niillä varaa vuokrata mitään kämppää vielä ehkä, että ehkä tulevaisuudessa sitten, että kyllä ne käyttää sen missä ajan. Missä ne sitten on, kun jossain koulun? Koulun, niin kuin vaikka popjazz Helsingissä, vaikka popjazz-konsan tilossa, sinne voi mennä viedä jonkun omankin prokkikseen ja vaan treenata siellä. Et ne on tosi joustavia siinä, että se on mun mielestä älyttömän hieno systeemi. Et toki sitten muualla maakunnissa niin semmoista palvelua ei ehkä ole niin vahvasti. Mutta mites niinku bändikämppiä aika huonosti, onko mitään kutkua niinku tämän päivän, miten bändit saa bändikämppiä yleensä, onko mitään niinku? Stadissa tosi, ollut Helsingissä murina? On todella huono tilanne, että saa treenikämppä, niin se on kyllä todella työn takana. Ja vuokrat on aika kovia. Et se on sellaisia tiettyjä lokaatioita, joihin alan jalan oven välin saaminen on työn takana ja maksaa paljon. Sitten on näitä tämmöisiä niin kuin bändihotelleja, jotka on niin kuin tuntitaksotuksella ja jotka on sinänsä aika hyviä. Ne on aika hyvin varusteltuja, että siellä on valmiina vahvistimet ja rummut ja laulukamat ja pääsee niin kuin heti siihen työhön, mutta kyllä nekin niin kuin maksaa. Sitten niillä on tietysti semmoisia alennussysteemeitä, ihan niin kuin sä menisit jonnekin kuntosalille, että jos ostat tämmöisen sarjan, niin sit se on niin kuin halvempaa kuin jos sä kävis, ostat vaan kertamaksun ja tällainen. Ja niissä on aika hyvät palvelut, niissä on, kun jossakin on karkkiautomaatti, niin se on semmoinen automaatti, jossa saat kieliä ja plektroja ja tämmöistä, että itse olen käynyt nyt joskus jonkun prokkiksen yhteydessä, käynyt vain yhdessä sellaisessa, mutta käsittääkseni niitä on aina pari just siellä Vallilaspäin. Joo, siellä on yksi semmoinen. Joo. Onko niinku Hesasta isommissa kaupungissa yleensä, onko niistä tämmöisiä kunnallisia? Niin kuin pienissä kaupungissa, esimerkiksi Lohjalla on kunnallisia bändikämppiä? Kunnallisia ei ole, mutta sittenhän on nämä niinku Elmun
tilat, ja nythän ne on käsittääkseni saanut just niin kuin todella hyvät uudet tilat, kun ne lähti sieltä nosturista. Aina maakunnissa tämmöisiä niin kuin nuorisotaloja, joissa nykyään on sitten tämmöisiä bändikämppiä. Ja ne on ilmaisia, ja ne on tietenkin tarkoitettu nyt silleen niin kuin harrastelijoille, ja et ei ammattilaisille niinkään. Se on tosi tärkeää, että niitä olisi mun mielestä. Se on ihan samalla, että kun tuetaan urheilua, niin pitäisi olla bändikämppiä kataroille. Kyllähän nuorisotalo Pasilassa oli se nuorisotalon Narri esimerkiksi, jossa ainakin bändit treenasi. Ja Harju. Ja usein se oli niin, että ne maksoi sen harjoittelunsa sitten esiintymällä siellä aina muutaman kerran vuodessa. Ja että siinä oli myös niin kuin tämmöinen kannustin. Look at me, take my hand, securities in this Nippon land. Kobe Springs and rainbows all belong to me. Castle in the sky, grave of the fireflies, cherry trees and gadwalls fly along with me. Fly along with me. Open up your heart, 'cause it's empty as a hollow tree. Try to visualize what you find if you follow. Frozen road in this icy land, northern lights and snowflakes all belong to me. White reindeer drifting clouds, three wise men without a past, apple trees, whoopers, fronds, fly along with me. Fly along with me. It's empty as a hollow tree. Try to visualize what you find if you